tänään pelataan Fortnitea, niin katsotaan mitä tästä tulee. Yritetään saada mahdollisimman paljon tappoja. Katsotaan jos mä olen bus driver. En ole. Kerimov 555. Better drive it well. Okei, mä hyppään silmät kiinni. Mä hyppään keskelle mappia. Okei, mä avasin mun silmät. Mennään vaikka tonne torniin. Okei, joku tulee tänne. Okei. Näyttää oikealta pelaajalta. Okei, hyvä. Se oli kruunu. Mä olisin voinut revaa eka itteeni vähän, mutta ei se haittaa. Okei. Tuleeko tänne muita? Mä actually tykkään tästä Chaos. Täällä on joku. But. Mä itse asiassa haluaisin ostaa niinku facecamin, että näistä videoista tulisi niinku sellaisia oikeesti hyviä. Missä oli se yksi mesta? Tuolla. Let's go there. Joo, mulla on 100 tilaajaa. Siis ihan crazy. Joten kiitos kaikille, ketkä on tilannut mun kanavan. Okei, mikä mun aimi on? Se on botti kuitenkin, kuole. Okei, tässä oli vielä toinen. Oh no! No ehkä sun studiossa on ihan hyvä. Näitä arkkuja on nykyään niinku ihan sikana. Joo. Mä en halua jäädä liikaa luuttaa. Mulla on yleensä se ongelma. Mä sanoin just, että näitä on ihan sikana. Mun ongelma on se, että mä luuttaan ihan hemon aina. Siis oikeesti nää chestit ei lopu. Mitä tää on? Mä oon varuillaan, jos joku on täällä. Pitäisikö käydä hakea toi? Se vähän vaanitaan tässä. Okei, mä sanoin, että mä ammuin Mulla on 600 pingiä. Joo! Joo! Okei, minun faittaa nää. Lataa ehkä ase. Oh my god. Mun on pakko ottaa mun puhelin pois netistä. Tää on ihan hirveetä.
kuuma toi oli, okei. No, saatiin 2 tappoa. That's true. You just have to... Joo! Mä oon ollut tänään jo tyyli kerran, 2 kertaa, en mä tiedä. Sitten tehdään rankka U-käännös. Joo. Mä olin niin keskittynyt tohon bussilla ajamiseen. Mä en voi uskoa, että mä sain sen taas. Paras fiilis. Let me try the best. Mulla ei oo mitään hajua, mihin mä droppasin jengiä. Okei, mennään tänne Big City. Täällä voi joko kuolla tai sit täällä voi pysyä elossa. No, niin. Eiks kaikkialla? Ei anna vaan se tappaa. Tänne se haulikko. Okei. Okay. Joo, mä oon niin focused, että mä en pysty puhua oikeesti. Oh! Kuole! Okei, okay. Mä en tiedä haluaisiko toi ystävystyä, mutta... Oh no, oi! Mä säikähin, kun tää meni. Hei, come on. Piikkaa vähän se. Tonne ei ois millään logiikalla pitänyt osua. Bro. Mennään hakee se. Mistä? Okei. Okay. Okei, nice. Oikeesti mä rakastan chestejä. Vähän luottia. Sitten täällä ampui joku. What? Mä olin just tulos tähän. Mistä sä tiesit? Eikö täällä ollut jossain joku vielä? Jaa. Eikö toi hitannut? Mitä harpoon gun. Okei. Okay. Tää peli on lähtenyt oikein maukkaasti käyntiin. Mä ounasin tän mestan. Okei, otetaan rivalria ja lähdetään jahtaa sitä. Ollaan real savage. Me ei tarvii jahtaa hirveästi, kun se tulee mun luo. Tai sit ei. Where is he? Okay. Naps! Miten tänne pääsee sisälle? Arkkuja. Joo. Menkää pois mun pelistä. Mm-hmm. 61 wins, okei. Okay.
What is bro doing? En tossa ollut mitään järkeä. Next one. On tuolla ylhäällä, se faittaa jonkunkaan. Bro, mä kuulen sut. Ai se oli tää. Oh my god. Mä vaan spämmin näitä. Tää on mun favorite hobby. Onks mulla on 9 tappoa? Okei, mun tavoite oli saada 10 tappoa, mut wow. Die. That's true. You'll just have to taste me. No, mennään alueelle. Ei edä liikaa, koska I didn't see any movement. Yhden takia. Otan yhden heltin takia ton koko höskän. Okei. Toi on far away, bro. Okei. Älä sano, että lapsi tulee edit-kourseen, mut... Oi, oi, oi! Oh! Kuoliks se? Okei, oli. Mitä? Mä oisin voinut syödä niitä pizzoja, okei, whatever. No, GG.